Moi, mä oon Mikke ja tänään mä teen teille What's in my bag videon. Elikkäs tässä on mun frenut, Emmi ja Suski. Miksi sä nyt mua ja sanoit Emmi? Mä sanoin Emmi ja Suski. Mulla on tämmönen Goyard bag ja tän sisältö on tämmönen keltainen. Ja täältä löytyy tänään, mulla on täällä tämmönen kansia, jos mä teen kemiaa ja fysiikkaa, koska mä oon niissä niin hyvä. Sitten tässä on mun YH-vihko. Täällä on mun luovuuskartta. Ja tää on musta kiva, että tässä on tämmöstä jatkumoa. Aika iso. Täällä on, mulla pitää aina olla mun kavereiden vaihtovaatteita, kun ne saattaa niinkun esim. Vaikka just niin ne saattaa just pissata housuun, niin sen takia on tämmösiä. Huppari, missä on tämmönen vetoketju ja tämmöset valkoiset. Tää on vähän kuin se Russe-merch. Sitten tämmöset. Se on ihan hirveä se paikka. Se on hirveä. Sitten tämmönen. Sitten täältä löytyy Niin mä kysyin, että tuletko tekemään niitä tehtäviä vai? paperi. Sitten tämmönen pop-ristikko, koska mä tykkään ristikoita. Sitten tässä on Enkun sanoja. Tässä ei oo mitään. Täällä on tämmönen pilleri. Sitten Lisää Enkun sanoja. Tässä lukee ihmisi. Tässä Enkun sanoja. Täällä on kuitti. Tässä on ostettu. BCAA Pomelo 0.33. Sitten täällä on mun matikan vihko. Sitten täällä on toinen. Ota! Mä vlogaan tässä! Ota tuolta tommonen mökkylä. R-kioskilta ostettu energiajuomaa, San Citran. Sitten tyhjä paperilappu. Joo, mut siitä tulee alennus. Sitten täällä on aurinkolasit. Sitten täällä on mun penaali, missä ja 2 irtostabiloa. Turpa kiinni, kun mä vlogaan. Sitten täällä on enemmänkin näitä pillereitä. Sitten joka kesä vaeltaa siellä norjalaisten frenun. Ruotsia ja osa sanoista tarkoittaa eri asiaa rauhallista. Sama asia on kuin Ewin. Deodorantti tekis sullekin hyvää. Tämmönen. Tommonen. Sitten tämmönen. Ihan vaan varoilta. Sitten vaseliini. Me otti äsken hajuvesi. Kynä. Sitten me naurettiin, kun siellä puhuttiin puijapussista. Sä tehtiin pussista. Tämmönen tarraharja. Sen takia me naurettiin siellä. Sitten viivaltiin. Tuuletin. Mä en sulle puhukaan. Sitten aurinkolasit, kumi, toinen pilleri, tämmöset ja sitten vielä kaiken päätteeksi paristot. Sitten mun pitäis käydä hakemaan mun matikavihko tuolta alakerrasta, mutta mä en oo nyt jaksanut. Niin mulla ei nyt oo sitä, mut Maria varmaan suuttuu mulle, kun se viimeksi alkoi hakemaan, että jos sä tiedät, että sulla on matikka, niin miksi sä oot käynyt hakemassa matikan, ja sit mä olin silleen bitch. Onko sulla matikan kirjat alhaalla? On. Mä oon hakenut. Jos kun katsoit tätä vlogiin, mä lähden nyt matikan tunnille. Sarangie. Mikä on moikka? Super!